Ehkä tässä on käynyt sitten vuosien saatossa niin, että ei tuolta voi olla pois. Sepä juurikin. Sehän siinä vähän on, että sinne mennään tapaamaan myöskin tuttuja ja Kyllä. tekemään uusia tuttavuuksia. Just näin, yli 1300 on tulossa. Katsotaan vielä lopullinen määrä. Niin. Kyllä yrittäjyyttä kannattaa juhlia, sitä pitää juhlia, sitä ei koskaan juhlita liikaa. Ja me tarvitaan tämä hetki meidän tammikuuhun, että me otetaan se tälle asialle. Ja mikä on musta ihanaa, niin samalla juhlitaan Keski-Suomea. Kyllä. Eli juhlimme sekä yrittäjiä että Keski-Suomea. Ennen kaikkea kyllä se on sen yrittäjyyden esiin tuominen ja nostaminen, että uskalletaan oikeasti olla ylpeitä siitä yrittäjyydestä ja sen aikaansaannoksesta, mitä se saa siinä oma yrityksen tasolla, mutta sitten myöskin koko maakunnassa. Että eihän meillä olisi tätä maakuntaa, jos ei meillä olisi vahvaa yrittäjyyttä. Kyllä se näin vaan on. Se on totta, ne on ihan käsi kädessä ja kyllä me myös yrittäjäystäviä tarvitaan. Kyllä. Joo, ja ihanaa, että hekin osallistuu. No just näin.